Moi, mä oon Jere Peltomäki ja mä edustan VY Premium Turva Oy:tä. Meidän yrityksessä on 5 osaavaa sitoutunutta osakasta, jolla on vahva kokemus turvallisuusalalta. Meidän tavoite on tarjota yrityksille ja meidän yhteisölle laadukkaita turvallisuuspalveluita. Eli VY Premium Turva on Seinäjoella toimiva turvallisuusalan yritys ja me tarjotaan paketteja ja myös räätälöityjä paketteja yrityksille. Meillä on esimerkiksi 24/7 hälytyskeskuspalvelut, vartiointi- ja järjestyksenvalvontapalvelut, turvallisuuskoulutukset eri tasolle, siinä on ensiapua ja hätäpoistumisteiden tekoa. Sitten on turvallisuuskartoituksia ja konsultointeja yrityksille. Meidän toiminnan kulmakiviä on nopea reagointi, asiakaslähtöisyys ja palveluiden korkea laatu. Me uskotaan, että jokainen asiakas ansaitsee yksilöllisesti räätälöidyt ratkaisut, jotka vastaa juuri heidän toiveitaan sekä niiden tarpeitaan. Meidän yritys on perustettu sen takia, että nykymaailmassa on fyysisiä uhkia, ympäristöllisiä uhkia ja tietysti kyberuhkia koko ajan. Virukset ja kaikki yllää, jonka takia me halutaan tarjota yrityksille palveluja niiden ehkäisemiseksi. Meidän palvelut on ennakoivaa, joustavaa ja aidosti asiakaskohtaista. Meidän tehtävämme on toimia asiakkaan kumppanina. Me ymmärretään niiden liiketoiminta ja niiden erityisvaatimukset, eikä me tarjota pelkästään vakioratkaisuja. Turvallisuusalalla kilpailu on kovaa ja palveluntarjoajia on paljon. Meihin verrattuna muilla kilpailijoilla on standardeja ratkaisuja ongelmiin ja ne ei vastaa asiakkaiden tai välttämättä vastaa asiakkaiden todellisia tarpeita. Me erotutaan kilpailijoista meidän räätälöidyillä paketeilla liiketoiminnan ja toimintaympäristön mukaan. Me toimitaan nopeasti ja joustavasti ja meidän päätöksenteko on lähellä asiakasta ja se tehdään yhteistuumin asiakkaan kanssa. Meillä on panostettu henkilöstön laatuun. Meillä työskentelee koulutettu ja motivoitunut henkilöstö, joka sitoutuu asiakaspalveluun. Me järjestetään jatkuvasti koulutuksia meidän työntekijöille, että meillä on varmasti valmiudet toimia tilanteessa missä tahansa. Me kehitetään aktiivisesti palvelumalleja, uusia palvelumalleja, jossa me yhdistetään fyysinen turvallisuus, teknologiaratkaisut ja kyberturvallisuus. Meidän tiimi koostuu turvallisuusalan ammattilaisista ja niillä on vahva taustat vartiointitehtävistä, turvallisuuskonsultoinnista ja operatiivisesta johtamisesta. Vahvuuksiamme ovat Meidän tiimi koostuu osaavista ja motivoituneista turvallisuusalan ammattilaisista, joilla on taustaa vartiointitehtävistä, turvallisuuskonsultoinnista ja operatiivisesta johtamisesta. Meidän vahvuuksia on edellä mainittu syvällinen asiakasymmärrys, kyky reagoida nopeasti muuttuviin tilanteisiin sekä meillä on halu kehittää ja uudistaa toimintaa jatkuvasti. Me panostetaan henkilöstömme jatkuvaan koulutukseen ja hyvinvointiin, koska me tiedämme, että laadukas palvelu lähtee osaavista ja motivoituneista työntekijöistä. Meidän tulevaisuuden suunnitelmia on, että meidän kasvu pohjautuu sekä palveluvalikoiman kehittämiseen että maantieteelliseen laajentumiseen. Meidän tavoite on kehittää uusia ja kokeilemattomia palvelukonsepteja, joissa fyysinen ja digitaalinen turvallisuus yhdistyvät. Me halutaan laajentaa palveluita Etelä-Pohjanmaan ulkopuolelle, eli valtakunnallisesti, ja me halutaan olla Suomen suurin turvallisuusalan yritys. Me halutaan vahvistaa osaamista kyberturvallisuudessa ja hybridiuhkien hallinnassa. Ja me halutaan olla edelläkävijä turvallisuusalan asiakaskokemuksessa ja työnantajakuvassa, eli me halutaan, että meistä tulee semmoinen kuva, että me ollaan oikeasti hyvä firma, mihin tulla töihin, sekä että meitä arvostetaan. Loppusitaattina VY Premium Turva Oy tarjoaa asiakkailleen turvallisuuspalveluita, jotka on luotettavia, joustavia ja räätälöityjä. Me halutaan olla meidän asiakkaan kanssa pitkäaikaisia kumppaneita turvallisuudessa
Ja me halutaan olla toimija, joka ymmärtää heidän liiketoimintansa ja pystyy myös sen turvaamaan nykyajan muuttuvassa maailmassa. Me ollaan valmiita kasvamaan ja kehittymään yhdessä asiakkaidemme ja kumppaneidemme kanssa. Kiitos.